Ja kuten huomasitte, minullakin on tässä aivan uudet kuviot. Tiedätte, että tämä automatisointi täytyy tehdä, että täällä pärjätään. Ja sen verran monta Kiinan pukkia yrittänyt markkinoille, että nyt täytyy vähän tehdä tällaisia peliliikkeitä. Siksipä minäkin olen nyt hommannut tällaisia robotteja, noin 12 503 kappaletta. Ja tällä minä nyt sitten hoitelen tämän lahjojen jakamisen ja